ampuu kyllä lujaa. Mä ei oo, mulla on oppi, niin katsotaan. Mä en lupaa yhtään, että mä saan täällä mitään aikaa. I'm here to stay. Älä ehkä smokas, mä katon, mä jos tulen antaa nyt. Where are you? Kato iso siellä. It's you and me. I have this bike. Nice. No peeking. Stay in sight. Spike down, B. Last player standing. My turn. That's three. One enemy remaining. Nice. Well played. Joo, pois me ei oppi meini nyky. One downside.